Joo, isävainaja aina sanoo, Kaiholla ajattelu on niitä aikoja. Silloin tehtiin lujasti töitä ennen vanhaa. Ja sitten illalla, vain vaikka väsyksi sisäkin oli ja porukka, niin se sanoi, että huomenna päivä on uusi. Eli tällainen positiivinen ote tähän elämään, niin mun mielestä sitä meidän pitäisi havahduttaa ja tuoda tätä asiaa esille, koska sekin on monta kertaa sellainen asia, että jos sä mietit liikaa, jotta nuolla menee hyvin ja mulla on näin huonosti, että se tuollainen pieni jatkuva rutina, niin siinä ei kellekään siinä pahaa tekee muuta kuin omalle itselle ja läheisille. Olla tyytyväinen. Huomenna päivä on uusi ja aurinko nousee.